Jee, me ollaan mökissä ja ollaan meidän hienot maisemamme. Nyt on eka tunti mennyt ja mä menin Marsella, se oli koulutunti ja meni tosi kivasti. Ja nyt meillä on niinku ruokaa, teoriatunti ja sitten on kello 15 puomitunti, jonka mä meen köpillä ja pelottaa. Tosiaan nyt toi eka teoriatunti ja me puhistettiin varusteita ja sieltä mä en onnistunut paljon mitään kuvaa, mutta näin. Eväkin tuli. Mikä olet? Sos meillä on kohta leirikaste. Mua pelottaa, jos me joudutaan syömään jotain kauheata. Tulimme juuri leirikasteessa. Näytämme kauniilta. Mä oon pessyt ja melkein. Joo, sinulla oli vähän. Ja mä olin voittaja ja sain sokeripalan. Kyllä. Kädet on myös ihan. Mä käyn suihkuun. Mä en jaksa. Ei muutenkin mennään. Tässä mun hiukset koskaan. Tuuli! Mulla ei ole nyt juttuja. Oi jumala! Mitä kävi? Oh my. Joo. Mitä? Kuuluu vaan hirveä koura. No niin. Uudestaan. Mä tulin luulen, että Tuuli tippui sängystä vaan yhtäkkiä. No sama kuin se olisi hakannut tätä seinää. Huomenna sitten aamulla estetunti Jatsilla, joka vähän pelottaa, ja samoin Maastomillellä, joka myös vähän pelottaa. Missä videoita? Kello on nyt jotain vähän yli 12. Meillä oli just nämä aamutunnit. Käytiin ihan just syömässä. Ja mä jännitti aamulla niin paljon se eka estetunti, että mä en niinku kyennyt kuvaamaan mitään. Mulla oli oikeesti niin huono ja semmonen kunnon ihan ihmeellinen olo. Et mä en oikeesti onnistunut kuvaamaan mitään. Siltä tunnilta saattaa olla vähän kuvia, joita saatte olla tuolla edempänä. Ja
näin. Ja nyt meillä alkaa noin puolen tunnin päästä toi teoria. Ja no nyt en muista mitä me siellä tehdään. Olikohan se näyttöharjoitusta tai jotain tämmöstä. Ja nyt noin tulee. Ja näin. Me käydään vielä illalla uittaa. Kamala. Tämä on hyvä. Kiitos sit toi hevosten näyttely. Tänään on ollut paljon puheenvuoroa. Oi, sos. Niin kun teimme suursiivouksen, suoristimme maton ja laitoimme sen tasan keskelle. Teimme myös samoin tuolla penkille. Minä petasin sänkyni ja Eve järjesteli tavaransa tuohon siististi. Ja sitten kaapit. Me käytiin äsken yömaastus ja mä menin yksin Noorallaan.
tässä olisi kenkä rippas. Niin kun siellä on reikä. Mä jäin useampaisin jumiin. Kysytään.